Tervetuloa jälleen kanavalle. Tällä kertaa testataan, kuka meistä lyö driverilla pisimmälle. Mutta ennen kuin mennään asiaan, esitellään pari kappaletta meidän uusia yhteistyökumppaneita. Kun energia tarvii, vastaus on Nokko. Ja janojuomana kiekalla Vitamin Well. Kohta lähtee driveriin. Mikä tää on? Caribbean. Oi vitsi, tää on tämmönen ananashenkinen. On muuten hyvä. Ja se piti tietysti sanoa näihin juomiin liittyen, että meidän Instagramissa on Nokko kautta Vitamin Well arvonta. Käypä osallistumassa siihen ennen kuin teet yhtään mitään muuta. Eli paina pause, käy osallistuu siihen ja jatka videon katsomista. Nimittäin, eikö se ole semmonen homma, että lähdetäänkö lätkiin? Lähdetään lätkiin. Mitä sä maat peluulle? Paljon menee tähän? Kyllä se nyt se 300 pitää mennä. Jos ei mene. Ihan hirveä pettymys, jos ei mene. Juho. 270. Siihen mä lähden tähtään. Se on kova mulle, koska mulla riittää vaan pidemmän kuin Juho. No niin, vedetään sitten Trackman Hidit moodi. Tää on ihan pituuslyöntikisa. 6 lyöntiä aina kerrallaan. Mä laitoin sillä 5 minuuttia aikaa, eli me ollaan vanhoja miehiä, metreittää aina. Eli 5 minuuttia, 6 lyöntiä ja sit paukutellaan menemään. Kuka lyö pisimmälle on keisari. Juu. No niin. Ja Juha on keisari, jos se lyö pidemmälle kuin Juho, ja mä oon keisari, jos mä lyön pidemmälle kuin te molemmat. Niin, yhteensä. No niin, aletaanhan vetää. Juho, Mappe, Juha. Vitsi joutuu heti muuten. Saa. Juho, Kononen. No niin, Juha. Eiku Juho. No niin. No hello. Hello, laitto heti ihan karmeen pauku. Menee vaan sektorista tulo. Ei mene, kun on 300 heti. Ei ihan. Kato. Millä aloitti? Menee yli 2,5. Oi. Juha. Avas heti tommosen vaatimattoman. Heti joutu koville. Paljon se oli? 254. Terve. Jumalauta, ihan hirveä. Ei, nyt ei pysy kyllä sektorissa, perkele. Aika sama mitta. Vähän, mutta sitä ei lasketa. Mä nyt laitoin tuohon ton sektorinkin, että se on niinku se leveämpi. Se on 80 jaardia. Et ois kertellut. Eikö me nyt puhuta vaan niinku mitasta? Juu. Se vetää alta, kun se on helvetin korkea tii. 233. No on hyvä. Ai se karkaa. Nyt on kato. Ei sekään pysy. Ei se perhana pysy. Ois lyönyt feili, olisi tullut hyvä. Ei. Oliko kanta? Kanta slice. Ei se ole slice, kun kanta hukki. Ihan siis. 254, se paino Seppo rätymäisesti tuohon ensimmäiseen. Kyllä ekalla ihan tyhjäksi. Sitten alkoi karkoida. Loivaa alamäkiä sen niin, jälkeen. No, mutta sehän tiedätkö, kun sä saat tuloksen, niin sitten sulla on niinku... No kyllä se vähän antaa painetta Juhalle. No siis piru kova, oikeesti. Piru kovia vetoja. Mut on se, kun sitä lähtee yrittämään, niin se vähän äkkiä tuo rytmi sekoaa. Niin se on. Et varmaan niinku parempia saisi, kun löys vaan silleen rennommin. Mutta eihän sitä os. Mäpä koitan vettää sillä rennosta. Nyt aletaan lyömään. No, ohi pallosta. Tii tuli mua päähän. Tää ei oo sektorissa tää. Ei se osunut ollenkaan. Joo, mutta arvatkaa mitä mä aion tehdä tossa seuraavalla. Mä tein tän nyttenkin, mutta... Ai nokka. Ai se on... No niin, vähän parempi. Tuu takaisin. Kyllä toi tulee. Eikö se tuu? Tulee. Se on kentässä. Mene nyt se kolmes. Paljon? 296 on. Tähänhän mä vedin siellä. 296 silloin, kun kuvattiin, testattiin näitä mailoja, eikö ollut? Mut silloin oli stiffi varsi. Se on pakko saa. Nyt on oma varsi. Nyt vois olla, Jussi! Ei. One time, ei pysy. Kato, se olisi ollut yli. Elä jaksa! Kato. Ei pysy. Paljon se oli? 298. Mut ei, se oli. Auttaa. Se oli henkselit, hei. Out. Kolmas lähtee. Itse on kuullut aika usein to kolmas. Nyt pitäisi olla. Tuolla kenttä. Nyt pitäisi olla. Nyt on. Kato. Kato. Mitä sinne? Kato! On siellä. Kyllä. 7.4. Todella kovaa. 307. Oho. Hyvää yötä. 30.
Kukkia pöytää. Niin. Itse alkoi osumaan pallo. Pääs vauhtiin. Osu vähän ylälapaa. Niin, mä en just sanoin. Onko? Anna mennä nyt. Jumalauta, mene nyt. Kato. 3-0. Oh. 3-0, 8-9. Parantaa, parantaa. Herra jestas, mikä pommi. 3-0, 8-1. Aivan hyvä. On kovia lukuja. Hei, muistakaa tilaa kanavaa ja kiva, kun pääsitte katsomaan. Ja ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Kannattaa. Mapel oli näitä hyviä tiitikkuja. Nämä olikin paljon parempia kuin nuo puiset. Näitä ei tarvi vähän. Joo, ei tässä. Ai jumalauta, mä oon tyytyväinen. Annapa semmonen mullekin seuraavan rundiin. Saa kato pallon vähän alemmas. Lämmittelylauka. Noniin. Pysyykö kehissä? Ei se varmaan pysy. Ei pysy. Ei se varmaan pysy kyllä, mutta ei se kyllä mihinkään. Ei, kun toi lyönti, Juha, tähtää tonne oikeelle. Joo, joo. Sektori oikeeseen niin kuin laitaan, niin toi menee hyvin. Mutta on hyvä korkunen tii, tosta mä tykkään. Joo. Noin. Nyt on Juha vaara pitemmälle, paikka. Menee pitemmälle kuin mulla. Nyt on vaara paikka, Juha. Ei ole lähelläkään, kun ei se kuitenkaan. Näytti paremmalta, mitä olikaan. Se oli hyvä lyönti, Joo. Ei mitään. Oi, hyvä Juha. Tuuppa takas sieltä. Tuleppa takas sieltä nyt. Nätti, hei. Joo, mutta ei se osu nyt oikein. Pikkusen pelotti tuo, kun suunnat oli suoraan tuohon yhteen kamaan. Siinähän mä tähtäänkin koko ajan. Vedäs nyt sillä tavalla, meidän pitäisi päästä tuossa. Perna repee nyt vaan. Ihan niin kuin niin paljon. Älä purista mailaa. Kyllä. Tule sieltä. Ei se tule. Ei tule. Mutta se oli meininkiä. Löysäsitkö vähän otetta, kato. Joo. Jees, hyvä lyönti, hei. Nyt se ehkä pysyy. On. Kato. Ei riitä. Ei oo kaukana. Joo, nyt se osuu palloon. Ai. Nyt se osuu palloon. Siis oikeesti pelkästään vaan sillä, kun löysäsit vaan otetta niin mailasta. Nyt 2-5-2. Joo. Ensimmäinen erä Juholle, mutta mulla oli kuitenkin 4 tulosta. Sulla oli 4 pihalla. Juho, Mappe, Juha. Mä oon taas mudissa. Vittu mä alan. Erilainen tii. Nyt sai pallon vähän alemmasta nyt. 2-6-5. No niin, terve. Se on muuten kaukana. Toi muuten menee. Toi menee oikeesti. No menee. Onko se 2-70? Onko se? On. Ai. Come on! Löysäsitkö nääkin otetta? Niin, ja ehkä he paljon tuon matalamman tiin. No niin. Kova. Kiitos. Juha. No mitä? Alkaa osa. Hyvä, Juha. Tiin korkeus. Se on vielä pidempi, hei. Se menee nyt sen 2,80. Ei me. Ei se mene, se oli samanlainen kuin äskenkin, mutta pari metriä. Kato. No, identtinen siihen viekkuun. Ai jumalauta. Hyvät katsojat. Pelkästään tiin korkeutta muuttamalla pystyy ihminen oppimaan lyömään. Aika jäätäviä, hei. Siinä oli. Alkaa vähän tärissä. Kyllä se pitää. Nyt kaikki peli. No sitähän tässä yritettiin. On hyvä. On todella hyvä, hei. 2,50 käri. Ei se silti mene yhtään pitempi. Siihen samaan reikään, kato. Noin. Vähän jopa lyhempi. Voi vitsi, puoli metri. Kovia vetoja vielä kyllä. Tulee. Hurja poika. No nytkö? Kyllä se rupesi osumaan, kun vaikutti. Nytkö? Samaa. Vähän jopa lyhempi taas. Tulee niin korkealta alas, että se niinku, niin. No rullat ei ole hirveitä, mutta siihen se on sama reikä. Nämä on kaikki vierekkäin nämä pallot. Niin keskelle väylää. 2,70, 2,70, 2,70, 2,68. Joo, ihan ok. No viimeinen. Kato miten pyörähti tuolla. Oli tuommoinen niinku moukaripyörä.
Onko keksitty jopa uusi taktiikka? Kuula, kato. Asta hovi. Nyt tuo ringis menee. Nyt 80. Mene! Juha lauletaan. Jumaleita. Kuularinki pyörähdyksellä niin suoraan. Tää on ihan, tiedätkö, niinku... Unohtakaa kaikki, mitä teille ammattilaiset sanoo. Se on toi kuularinki pyörähdys. Näette, katsotaanpa hidastuksena, kun oikein niinku... Kato, miten pyörähti tollaan hieno. Mä olen niinku moukari. Niinku moukari. Oliks semmonen lähe... Niinku 282. Hirveä. Joo. Mä nyt mä oikeesti luovutun. Hirveet pommeja. Niin. Mutta siis ihan oikeesti, niin alanko osua tuohon palloon aivan eri tavalla, kun laittoi tuon matalamman tiin. Niin. Mihin se tii lensi muuten nyt äsken? Kattokaa tätä mappe. Ja 300 ja siinä. Siitä, ihan. Kato vähän lämpös poikin. Suveleen. Ollaan kylmin täällä. Se tii lähti jonnekin aivan jonnekin. Ei aavistustakaan missä. Nyt 30. Tähän mut alkaa... Hei. Olisiko se siinä? Se oli sitten kuitenkin ehkä siinä, että mä hörppäsin tuossa välissä tätä. No mä otan kans. Heitä mulle yksi. Ei... Noni. Malaisha. Suoraan 30, niinkö? En mä ihan noin pitkään itsekään uskonut kyllä. Mutta nyt mappe täräyttää 3.15. Nyt oli muuten nyt hyvä. Nyt on aika hyvä osuma. Mutta oli oikeesti hyvä. Nyt servi. On, kato. 3 ilmassa. Mene. 2.7 käy. Ei se mene, se tuli sen verran korkea. No ei se oo 3.05, ei se. Tässä kun laittaa yrittää semmonen niinku kovempi hukki. Tulee se. Se oli vaan vähän kärsä. Ei se tuu. Se oli vähän push. Kokeillaan vielä tommonen. Nyt. Nyt on pojat. Pitäis olla pojat päivän paras. Tilbakka. Ne menee ohi sieltä. Ei se ollut. Eikö se ainakin liikaa kurvia? Ei se ollut. Ottaisin. Ihan järjettömiä. Tii lähti tuonne ulko-ovelle. Mene. Aika, siis kyllä ne niinku aika tota... On samaa reikää. Mutta kato, ei rulla, ei rulla millään. Mutta siis täydellinen vetohan tuokin oli taas. 3.06. Ja siis keskellä paanaa vielä. Nyt. Ei tuu. Mene nyt. Lennä nyt. Tulee. Lennä nyt. Anna sen mennä nyt. Katsotko se tulee tuohon ihan mene keskiraitti. Ei. No menee se taas se. Saan siihen, ne on sama. Oo, samoihin. I'm done. Ihan ok. oli kaikki, ei ole yksi jäi alle 300, niin. Kiitos. Mä yritin katsoa mapen puolesta. No niin Juha, nyt jumalauta se 260 sillä tavalla, että tuntuu. Elä purista. On. Kyllä. On. Ei tuu. Tule. Ei tuu. Juha, se olisi mun kannalta niinku täydellistä, jos löysit semmosen 269 vaikka. Et silleen niinku, että sullakin olisi niinku hyvä mieli, mutta mulla olisi parempi mieli. Tuleeko? Tulee. Nyt tulee. Ei tule. Takasi! Dataa ihan snadisti pois. Pikkusen snadisti keskemmän. Joo. Ei se kaukana. Kasvatellaan tätä. Tästä tiedätte mun taktiikka. Juu. Pitäisikö meidän yksi ottaa vielä tämän jälkeen? Voi pitää. Jättä. Kärsä. Moido. No kaikki kuitenkin tuolla ihan samassa paikassa. Niin jo. Niin ota vaan napsu vähemmän. Keskemmäs, niin. No niin, on. Näin. Kyllä. Nythän taisi osua jo lapaankin, eiks vaan? Hän tuntuu ainakin siltä tosu. Kato, menee. Mene 50 nyt vittu. Meni. Yes. Päivän pisi. Oli 253 hei. Metrin pitemmällä. Yes. Sieltä se tulee vittu. Ja nyt se 7 lisää tuohon. No niin. Joo. Kyllä. Kato, kun alkaa niinku heräämään. On. 250 alkaa olemaan paperia. Joo. Kato. Mene vähän vielä. On. 3-4 metriä. Se sieltä, heti kun lyö kovempaa, niin se menee pidemmälle. No niin, yksi vielä. Vanha sääntö. 4 metriä pitemmälle kuin tuo taas, niin se on 260 rikki. Mm. Joo. Hyvä Juha. Go! Kuka väittää, että hän ei osaa draivata? Go! No ihan helvetin. Pitää vaan treenata.
Ja yli 2.30 tossakin kerran. Kato. Meni. Meni se parikymmentä senttiä pitemmälle. Tämäkin meni aika vierekkäin. Mä oon niinku tyytyväinen, että kaikki kolme oli kuitenkin suht vierekkäin. Sairaan hyviä vetoja. 257. 282 306. Ja sama järjestys. Ei! Mappe vika. Mä pääsen, tai siis joudun taas ekan. Vittu. No niin, kolmas kerta toden sanon. Tässä on vähän tämmöstä urheilujuhlan tuntua. Onhan, siis... Kyllä mä ymmärrän nyt, miksi PGA:lt hypätään pituuslyöntikisoihin, koska kyllä varmaan sit isoissa ympyröissä näissä on aika paljon sähköä, kun lähdetään... Kyllä, kisaa kyllä. Kuitenkin jonkunnäköisestä rahapussukasta kyllä. Ne pojat. Ihan jäätävä hyvä heti. Tää mies alkoi yhtäkkiä niin osumaan pallon. No ei se ihan... Kato, ei ole tyytyväinen enää, kun menee 263. Tää on ihan paskattu. Niin se tiimeni. Ihan, siinä sun kengää on. Se karkaa oikein. Ei se kyllä karkaa, se karkaa keskiraitaan. En sanonut tuota. Jos toi meni oikealle, niin sulla on aika kovat standardit. Onhan mulla. Mut ei enää näköjään... Mä ois totakaan voittanut. Pitää vetää kovempaa. Niin, pitää näköjään ottaa se... Anna se nyt kaikki. Siis nyt jos selkä hajoo, niin ei mitään väliä. Niin, kyllä tää on kuitenkin se kauden päätavoite. No tietenkin. Mm. No niin, nyt aletaan riuhtua. No niin. Aina hyvä. Joo, perfect. Perfect. Hän vetää kyllä aika suoraan vielä kaiken lisäksi. Mutta aika korkea oli tuo, ei mennyt. No. Joo. Oliko matala? Matala, mut menee. Ei se nyt enää pysty parantamaan tämä mies. Tuossa oli 25 metrin rullat. Oliko vielä yksi jäljellä? Nyt. On. Mutta kattokaa, ne on kaikki kentällä, mikä on no, erittäin meitä tänään positiivista. Kiinnosta kyllä se. Eihän se tietenkään kiinnosta. Oli turha kommentti ja tyhmä kommentti. Niin. No mä lyön nyt sitten viimeisen vaikka tuonne mettään. Ei se osunut. Lähti hakemaan taas tuota. Lähti. Helikopteri. Ei se osunut. Kuularinkin alkaa, ei tullut sieltä. Se ei osunut, no, pallo se viimeinen. Hyvä juippi. Juu. No, kovia vetoja oikeesti. Kyllä. Kovia vetoja. Kato, sulla lähti vähän mailan päästä vauhtiin veke. Joo. Se rupes koneisto hyytyy. Niin täysin. Niin. Come on, Juha. Se 260 nyt, eikö vaan? Joo. Maata pitkä 250. Pahin skenaariohan tässä on, että se täräyttää nyt yhden semmosen metrin pitemmälle kuin minä, niin eihän mä voi lähteä pois täältä. Melkein jopa toivoisin. Älä purista! Vittu, nyt menee! Hyvä lyönti, hei. Nyt menee, kun se lyönti, oli hyvä pusu, vittu. Ei tule vaan niin. Pole nyt! Mene! Ennätys! Hyvä Juha, päivän paras, eiks niin? 259. Saatana! Sekin oli aika hyvä osuma. Juha ei jatka vetää ihan sairaan hyviä driveja. Ei tarvitse riittää tääkään nyt. Mene nyt. On se päivän paras taas. Nyt! Mutta se pyöristi niin, pyöristi. Meni 260. Mutta senhän saa itse päättää, että oliko se vai eikö se ollut. No kyllähän se oli, jos Tracy sanoi, että se on, niin kyllähän se silloin on. Kyllä. Hyvä Juha. Yes. Perkele. Vittu, täällä mennään. On. On hyvä. On hyvä, hei. Mene. Ei vaan. Mene. Kyllä vaan niin. Mene. Kato. Mene. Lähene. Alkaa Juho vähän penkki. Alkaako penkki tutisemaan, Juho? Onks mun kaksi vetoa vielä? Anna mennä vaan. Vauhti tohon noin. Kovempaa vaan. Kyllä. Oi, nyt oli hyvä kaari. Pysy, hei. Pysy. Hyvä kaari. Pitkät rullat. Joo, mutta ei ollut vähän. Ei ollut oikein niinku... Vähän jäi sit kuitenkin. Nyt alkaa niinku 250 tuntuu siltä, että oli vähän huono. Sitä ei oikein kelpaa. Oli vähän huono. Eli onko tässä nyt neuvo kaikille katsojille, että drive löytyy, kun lyö 20 vetoa niin paljon kuin lähtee. Mm. Pitää vaan lyödä täysiä. Nimenomaan. Siinä oli kyllä
tulessa. Ei, se oli työntö. Mutta se olisi mennyt. Se olisi mennyt, jos se olisi ollut roottori oikeasti. Kova sarja, jumalauta! Vittu, tuli sieltä niinku melkein tulos kaikki. Vittu, loppu. Oikeesti, mä oon aivan loppu. No, mutta aivan hei. Loppu. Kannatti antaa kaikki. 263 kuitenkin. Oli. Hei. Todella hyvä, todella hyvä. Kyllä mä niinku parhaani tein. No kyllä, kyllä. Ja siis nuokin niinku kärit, mitä sulla, että melkein 240 käri, niin onhan ne nyt oikeesti hyvin. No, mä oon siis niinku 46 kohta. Joo. Häh? Oho. Vielä pystyy antaa lisää. Eikä! Onko se niitä pussit tyhjänä nyt tässä vaiheessa? No kato. Kyllä ne vähän kato. Jep. On out of bounds. Se on OB, mutta ihan ok. Mitta kuitenkin, että 277 käri tossakin. Tää oli ihan... Oliko se... Menisikö nyt? Ei se mene vieläkään. Nyt siitä. Oikein osunut. Ei oo enää jätkät virta. What a shame. What a shame. No mutta. Kato, mailan päästä lähti 4 mailia. Mm. Mut tässäkin meidän 5 metriä Juhosta. 5 metriä tässä kolmannes eräs. Ei paha. Kyllä mä otan ton sarjan niinku enitään. Nyt on lämitty niin paljon, että ei enää pysty lyö pitemmälle. Niin kuin noista viimeisistä mapeillakin näki, että kaikki oli annettu kentälle. Tai tässä tapauksessa tähän Trackmaniin, mutta hei. Oliko näin, että jokainen meistä saavutti tavoitteensa? Mun mielestä vielä vähän jopa ylikin, koska sä laitoit sen 280 pöytään, niin minusta toivoit 270. En välttämättä pysty lanseeraan tuonne kentälle tuota pyörähystaktiikkaa siihen. No totta kai pystyy. Mun mielestä pystyy siihen. Jos kuularinkin pyörähdystä ei niin nähdä tänä kesänä baanalla, niin sä et voi voittaa mitään oikeita haasteita, jos ei sulla ole kuularinkin pyörähdystä. Mappe tuossa kohta sanoo mulle, että joo, tuossa on itse asiassa paljon hyvää ja näin, ja rupeat sitä vaan työstämään. Niin... No joo. Se mikä tärkeintä, Mappe jatkuvasti yli 300 metriä ja meilläkin niin yllättävän pitkällä ne pallot lensi ja aika usein jopa tuossa. Että ei ollut semmoista, niin kuin se sektori ei ollut, paitsi mulla ehkä siinä ekassa, niin oli vähän tuolla ja täällä, mutta 2 asiaa, mistä mä oon niin ihan sikatyytyväinen, on se, että ne pallot oli oikeasti aika lailla samassa kasassa. Se eka lensi 120 metriä, mutta tietenkin okay, ohilyönti. Mutta että niin kuin... Koko ajan piteeni. Sun kohdallaan kysymys oli siitä, että sä yksinkertaisesti vaan niin löysäsit otetta siitä mailasta. Että se maila pitää antaa heilua. Ja se on se ykkösjuttu, että antakaa maila heilua. Mun mielestä ihan semmoinen niin palikka matikalla, että jos ajattelee, että jos sulla olisi niinku puristusvoima 1-10, 10 on niinku kova ja 1 on 0, niin sit kun halutaan löydä pitkälle, niin mä sanoisin, että se on semmoinen 3. Niinku. Totta kai mailasta täytyy pitää kiinni, mutta siitä pitää pitää sen verran löysästi, että se pääsee heiluun se maila. Silloin kun sä et purista käsillä, niin liike menee enemmän kroppaan. Jos sä puristat mailasta liikaa, niin silloin liike menee helpommin käsille, koska kädet jännittyy. Eli kädet täysin rennoksi, pehmeä ote mailasta, niin silloin kroppa kiertyy paremmin ja mailan lapa pääsee heiluun. Ei sitä oikein hirveän paljon yksinkertaisemmin voi. Ja vielä sellainen hyvä juttu, että, tai hyvä huomio, että nyt kun me lyötiin tässä oikeasti niin kuin 230 drivea ihan täyttä, niin teillä molemmilla rupesi se veto löytyyn. Eli joskus on ihan hyvä mennä vaan rangeille ja niin kuin paukuttaa menemään täysiä. Silloin kroppa monesti kiertyy paremmin ja alkaa hermotus toimia. Että ei me aina pidä niin kuin treenata liian mekaanisesti. Antaa mennä vaan. Ai vitsi, kun tämän saisi vietyä tästä Trackmanista kentälle. Tämä video varmaan tulee silloin ulos, kun on jo vähän toivottavasti lämmennyt nämä kelit. Nyt tänään on joku 15 astetta pakkasta ulkona, kun ollaan mukavasti tässä toukokuun alussa, mutta eipä siinä. Muistakaa se kisa siellä IG-puolella, lava vitamiwelliä, lava nokkoa tarjolla teille rakkaat ystävät, rakkaat katselijat ja miksei myös kuulijatkin. Kuka sitä tietää, miten meitä katsellaan ja kuunnellaan täällä. Niin. Osallistukaa kisaan ja tilatkaa kanava ja painakaa peukkua ja lisää on tulossa, että on kesää kohti, niin on tulossa aikamoisia kisoja. Kyllä. Pyörähystaktiikalla lähdetään tästä eteenpäin. Kuula pyörähystaktiikalla. Astahovi. Oipa hieno lyönti. Ai et.